Se on taas morjens. Katsotaan, mä näytän, jos tuosta näkyy toi kolhu. Tää on se toi, no niin, tossa, se on just tefapinnassa. Sekä täällä magneeton päässä. No tossa näkyy joo, kolhu. Ei oo, se on meitä Kiinassa kasata perkeleen. Vähän pettynyt tohon kampiakseleihin. No, toi moottori nyt. Siihen toinen näistä kampiakseleista nyt oli kunnollinen. Tosta lähtee reklamaatiota tarkoina valokuvina sinne GY6-motoriin. Sitten valitetaan, että se on paska. Mä en sitä viitti mihinkään laittaa, kun sen tosi kolhu jo. Tähän oli hyvä kampiakseli. Mut ei oo enää sylinterit niin hyviä kuin silloin, kun viimeksi tilasin niitä Foxreme. Nythän nää tuli tällaisessa ruskeassa pahvilaatikossa. Silloin niissä luki Foxreme ja ne oli älyttömän sileitä. Hyviähän nääkin on. Nyt näissä sellainen perinteinen ristihionta, mikä tietysti toisaalta parantaa voitelua, mutta hiukan lisää ohivuotoa. Että no mutta sellaista on. Tässä nyt kasaantuu tää kone, täällä on tää pitkä perävälitys ja magneetto, no tossa on vaan, että pääsee pyörittelee ja siellä on se uusi kampiakseli ja tiivisteet ja seuraavaksi sitten pitäisikin käydä näitten kansien kimppuun. Nämähän on tota noin 72 kuutio se kansi ja sen takia, että mä saan pienemmän palotilan korkeimman puristussuhteen, mikä ehdottomasti on hyvä jyrkän nokan kanssa. Näissä on helvetin jäykät jouset, sen mä totesin. Kanavathan näihin on työstettävä, eli nämä nyt on purettava ja tehtävä sitten pari kantta. Kanavat on avarrettava ja sellaista tehtävä. Mutta kun tänään oli tällainen vähän huono päivä, ettei vittu ajallakaan, piti vaan jo kaljaa, niin tuli paha tehty jotain hyödyllistä. Mopo on kunnossa, toimii loistavasti, sen mitä tossa kävin kokeilemasti lähti, kun saatana hauki rannasta. Ja tota noin, mitäs sitten mun piti sanoa? No jotain sieltä sakasta tuli väärin. Tässä näitä holkkeja kiiloja, mutta sitten niin, näitä venttiilin säätöruueja, kun mä olisin tarvinnut jumalauta kannen pultteja, näitä M7-koja. No saahan näitä lahjastikin liukkosen pultit, kyllä tietysti M7, ja voihan mä tehdä vaikka, onhan mullekin kierretappi. Eikä mulla puutukaan kuin yksi, mutta tilasin niitä 12, niin tuli sitten tollasia, näkyy venttiilin säätöruueja. Tässä on näitä holkkeja, kun niitä aina niin puuttuu. Mutta ei tässä muuta. No toi oli vittumainen vaan. Toi kolukin saattaa tossa näkyy. Valokuva mä otin siitä, se näkyy siinä vitu selvästi. Se on just tefapinnassa. Se on selkeästi kolhittu siellä saatanan tehtaalla. Koska ei se tuo pahvilaatikossa ole kolhiintunut tyroksin seassa. Vaan se on asennettaessa kolhittu. No, siitä lähtee kuvat ja sähköposti GY6-motorille. Katsotaan mitä ne vastaa. Tai lähettävät uuden. Sama se on mulla aikaa. Mä taisin tilata kyllä tuolta Vanna-motoriltakin kampiakselin. Mutta kun saatana se on kestänyt yli viikon se tilaus. Mutta ei se mitään. Täytyy korkata kalja tähän. Ei tässä murhetta ole. 90 toimii taas, skootteri toimii, kustomi toimii, kaikki toimii, näitä tehdään tässä pikkuhiljaa. Se on yksi moottori, mihin voisi laittaa tuon 90 valmiiksi. Yksi 72 kansi olisikin, mutta käytän nyt noita, kun noissa on niin kireet joustet, että ne kestää varmasti kans kierroksia sitten hyvin. Ei mulla muuta. Katsotaan, mitä mulla päällä täällä. Selkästä tulee joku vittu selviytyjä. No niin, tonnehan mä laitasin just video siitä. Täällä on pimeetä. Täällä on kaljaa. Tää näyttää hyvältä. Maistellaan. Katsellaan taas. Palataan asiaan. Se on moro.